Moikka ja tervehdys Lastenkirppis Lillasta. Varsinaisesti en oikeastaan ole nyt Lillassa, vaan olen täällä oman pianoni vieressä. Ja ajattelin kertoa teille meidän Lastenkirppiksen uudesta kivasta jutusta, eli muskarista. Muskari alkaa tällä viikolla. Se pidetään torstaisin kello 9.30–10 aamulla. Ja sinne on tervetulleita kaikki 0–5-vuotiaat lapset vanhempineen. Mä oon Leila ja mä oon Lastenkirppis Lillan yrittäjä ja myöskin sit vedän muskaria. Mun tausta on se, että mä oon ihan lapsesta 5-vuotiaasta asti soittanut pianoa omasta vaatimuksestani ja sitten pikkuhiljaa mennyt musiikkiopistoon Espoossa ja siellä tehnyt paljon klassisen musiikin ja myös vapaan säestyksen pianotutkintoja. Ja sitten opiskelin yliopistossa luokanopettajaksi ja erikoistuin musiikkiin. Sitten luokanopettajana tein pitkään töitä ja opetin paljon musiikkia ja vedin bändejä ja bändikerhoja ja kuoroa ja kuorokerhoja ja musiikin tunteja ja pääasiassa 1–6-luokkalaisille. Ja nyt sitten aion järjestää tämän muskarin, mikä on tosi ihanaa, ihan uutta mulle myös. Mä oon myös opettanut pianon soittoa paljon ja piano onkin mun vahva laji ja soitin. Ja oon pohtinut sitä, että pitäisikö toi piano viedä tonne kirppikselle, mutta nyt vielä toistaiseksi se ei sinne taida sopia. Katsotaan, josko sille jossain vaiheessa löytyisi siellä tilaa. Tää on nyt sitten Lastenkirppis Lillan muskarin oma YouTube-kanava. Ihanaa, että tulit mukaan seuraamaan. Ja tosiaan, jos vielä haluat tulla muskariin, niin laita sähköpostia osoitteeseen kirppis.lilla@gmail.com. Kokeiluhinta on 6 € kerta ja sitten myöskin voit ilmoittautua sen jälkeen koko syksyksi. Se maksaa 95 €. Ja sitten jos haluat tulla vaan kerralta aina, niin sitten muut kerrat on aina 8 € kerta. Lämpimästi tervetuloa. Nähdään Lillassa ja kohta vähän lauletaan. Moikka!